tiedotusvälineiden puolelta on tullut informaatiota, että hallintarekisteri, että se jollain tavalla huonontaisi nykytilannetta. Olen tästä lehtitiedosta täysin eri mieltä. Tavoitteena tässä minun mielestä on, että me alennamme varakkaiden verotusta ja toinen on se, että varmistamme, että on mahdollista. Jos päättäjä haluaa piilottaa omistusta, niin se pystyy sen tekemään. Mä vetoan tälleen kaikkiin suomalaisiin. Puhutte hyvätuloisista ja että me joutuisimme maksamaan verot. Kokoomuksen tavoitteena on isot tuloerot. Jos meillä olisi hallintarekisteri, raha liikkuu vapaasti ja meidän suomalainen viranomainen ei pääse kiinni siihen hyvä niin. Ja jos ihminen on kiertänyt paljon verotusta, niin se on laiton tilanne ja tällä pyrimme sen korjaamaan. Ei voi olla niin, että menestyvien tai rahakkaiden vapautta rajoitetaan. Että sitten jos jää loppupelissä kiinni, niin siinä vaiheessa maksetaan veroa. Mutta tässä haluan korostaa, että maksetaan, jos maksetaan. Raha liikkuu vapaasti ja raha liikkuu vapaasti ja suomalainen viranomainen ei pääse kiinni siihen, raha liikkuu vapaasti ja raha liikkuu vapaasti ja suomalainen viranomainen ei pääse kiinni siihen, raha liikkuu vapaasti ja raha liikkuu vapaasti ja suomalainen viranomainen ei pääse kiinni siihen. Ongelma on se, että meillä on yhteiset säännöt ja tällä pyrimme sen korjaamaan. Teen kaikkeni sen eteen, että me saadaan hyvätuloisille. Teen kaikkeni sen eteen, että me saadaan sijoittajille. Teen kaikkeni sen eteen, että me saadaan ystäville. Teen kaikkeni sen eteen, että me saadaan hyvätuloisille.